Te, jotka olette lopettanut mun seuraamisen ilmeisesti sen takia, että mä en ole laittanut videota, mä yritän parhaani. Tää on nyt ihan sairaan lyhyt, nopea, informatiivinen video. Mä oon pahoillani, että mä en ole tuottanut mitään sisältöä. Mulla on ihan hirveä kiire. Mä haen 6 eri ammattikorkeakouluun ja yliopistoon. Ja sit mä haen vielä 2 amikseen. Mä oon jotenkin ihan ylipuukattu. Mun pitäis hakea kesätöitä. Mulla on ihan hullua meininkiä menossa. Mut on pyydetty ihan sikasiistiin prokkikseen mukaan, mikä pitää mua kiireisenä. Mä lupaan, että mä yritän parhaani jatkossa myös tehdä videoita ja kirjoittaa blogiin. Mulla on hirveästi kyselty, miksi mä oon nyt kirjoittanut blogiin, mut se on se syy. Mä oon ihan sairaan kiireinen. Mulla on siis ihan hullu sekamelska menossa mun koko elämässä tällä hetkellä. Se rauhoittuu heti toukokuun lopussa. Itse asiassa toukokuun alussa, kun mun suurin osa pääsykokeista on mennyt. Mä lupaan, että mä tuotan silloin lisää sisältöä. Mulla on nyt tulossa Barrylle uusi video, jonka tekeminen on juuri nyt vaiheessa. Se on tämmönen pelivideo, mutta siinä on pieni twisti, joten kannattaa seuraa sitä Barryä edelleen, eli mä laitan senkin linkin tohon alas. Sen lisäksi iloisia uutisia niille kaikille, jotka ovat seuranneet mun yksityistä Instagram-tiliä, jonka he ovat löytäneet mun blogista. Mä en ota sinne enää seuraajia, koska se on niin henkilökohtainen. Siellä on niin paljon sellaisia kuvia, mitkä ei välttämättä niinku kuulu muille kuin mulle ja mun kavereille. Mä oon pahoillani, mä en hyväksy teidän seuraamispyyntöjä. Niitä on nyt ihan sikana odottamassa siellä, mutta no can do homies. Mä olen nyt tehnyt uuden Instagramin, se on IG Barry, ja mä laitan sen yhdenkin linkin tohon alas, niin käykää seuraamassa sitä. Sitten mä oon saanut mun kavereilta palautetta, että ilmeisesti mä jotenkin en oo yhtään niin oma itseni näillä videoilla kuin mitä mä oon kuvitellut, että mä oon. Mut en mä kyllä oikeesti oo, koska mun on jotenkin tosi vaikee. Mä istun yksin mun huoneessa. Mun normaali elämään kuuluu se, että mä tanssin ja laulan tuolla. En mä nyt kehtaa alkaa yksinäni tanssia ja laulaa näillä videoilla. Joten mä olen harkinnut vakavasti, että mä tekisin My Dayn. Mutta mä en ole vielä päättänyt teenkö mä. Koska musta tuntuu jotenkin tosi oudolta kantaa ottaa kameraa mukana ja kuvata mun päivää. Mut joo, se oli nyt tän videon pointti. Barry-kanavalle on tulossa uusi video. IG Barry on mun uusi Instagram. Mä oon ihan hullun kiireinen ja mulla ei ole aikaa tehdä yhtään mitään. Pelastakaa mut. Niin, ja mulla oli vielä jotain. Meillä on uusi kämppis. Mä esittelen hänet varmasti jossain vaiheessa, mutta hän asuu meidän 2 kuukautta. Paluumuuttaja Ranskasta. Sikasiistiin saada yksi uusi asukki tänne. Meillä on nyt ihana kommunimeininki menossa. Mutta kiitos kaikille uusille seuraajille. Teitä on tullut ihan tosi paljon. Kiitos, että seuraatte mun kanavaa. Sairaan siistiä. Mun mielestä tää videoiden tekeminen on ollut yllättävän hauskaa. Katsotaan, miten mä jatkan sitten sen jälkeen, kun mä oikeasti niin lopetan ton blogin kirjoittamisen. Mut nyt tää on edelleen semmonen blogijuttu, joten mä laitan videoita silloin tällöin. Tänne. Ajoin yhä äärimmäisen paljon kahvia tänään, joten onko sitä?